raskaana läpi sunnuntai-aamu. Kölnin rauhaisasta kaupunkikuvasta saa etsimällä etsiä merkkejä jääkiekon MM-turnauksesta. Ei kisamainoksia, ei kisabanderolleja, ei kisatelttoja, ei kisatoria, ei jääkiekkofaneja, ei mitään. MM-kisat ei todellakaan näy kaupunkikuvassa, eivätkä ihmiset kisoista juurikaan piittaa. Keine Ahnung von Eishockey. Weißt du Felix Schulz und Marcel Gottsch zum Beispiel? Kenn ich nicht. Kenn ich überhaupt nicht. Ich gehe nicht ins Stadion, aber ich guck's am Fernsehen. Ich bin nur hier, um zu trinken mit meiner Mannschaft. Okay, ist Eishockey-Weltmeisterschaft ein großes Ding hier in Köln zum Beispiel? In Deutschland ist Eishockey natürlich nicht so groß angesehen wie Fußball oder sowas, aber schon ist schon eine große Sache für Köln auch. Da kommen viele Nationen zusammen, klar, ist eine große Sache. Ist gut. Weißt du Felix Schulz und Marcel Gottsch zum Beispiel? Nee. I don't know. Ei näytä saksalainen valtamediakaan kovin hanakasti näitä jääkiekon MM-kisoja noteeraavan. Otetaan aluksi katsaus tämän aamun Süddeutsche Zeitungiin. Urheilun etusivua hallitsee totta kai Bundesliigan viimeinen kierros. Kyllä täällä jääkiekko jotenkin noteerataan. Kakkossivulla löytyy pieni juttu Kanadan MM-joukkueesta, Kanadan MM-joukkueen pelaajista ja joukkueen managerista, legendaarisesta Mark Messieristä. Eikä edes tulossivulla mainita sanallakaan jääkiekon MM-kisojen eilisiä tuloksia, joten saksalaiset lukijat ovat välttyneet siltä uutiselta, että Suomi hävisi eilen nöyryyttävästi Tanskalle. Frankfurter Allgemeine uhraa peräti 5 sivua Bundesliigan päätöskierrokselle, mutta jotain jääkiekostakin sentään kirjoitetaan. Totuus on kuitenkin se, että Saksa on jalkapallomaa, toiseksi jalkapallomaa ja myös kolmanneksi jalkapallomaa.